No niin, osaatko sä jakaa? Nyt. Ei osaa. No niin. Ei sun tarvitse sekoittaa. Ne on sekoitettu jo. No niin. Sitten jaakkortit. Joo, ja sitten joo, hyvä. Älä näyttäkorttia. No, ukille kanssa. Eikä minulle. No, eka sinulle, joo. 1, 2, 3, 4, 5. On yksi enemmän. No niin. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ei niin montaa. Hei. 5 riittää. Laski se vähän. No niin. No. Ja nyt sä saat aloittaa. Kertaistai. Ähä. 1, 2, 3, 4. Senkin vintiö. Sinistä. Sinistä. Mistä sä, mun vuoro, mutta mistä sä arvastat, ettei mulla ole, joten mun pitää panna tommonen ja minä sanon keltaista. Ei jaa. Tuliko? Ei. No sitten on Lukin vuoro. Oho, nyt sä jäät väliin. Ja nyt sä joudut nostaa 2 korttia ja jäät väliin. 1 ja 2. Ja sit mä laitan vielä tommosen kortin. 9. Mulla kyllä on paljon kortteita. No onko sulla 9 tai keltainen? Se on mulla 9. Liikaa korttia. No laita jotain, onko sulla? Eikä ollut sitä, niin tuli. Hyvä. Eikö se on 6? Ei se käykään. No Ukin vuoro. Nyt Ukki panee sinne noin, niin siinä on vihreitä. Minä haluan. Nyt sinä jää väliin. Niin jää, sun vuoro. Ja sitten mulla vihreä. Ja sitten sitä taas jää väliin. Oho, ja sinä urjus. Ja sitten 2 korttia. Aha. Nyt pitää panna toistepäin. Noin. Noniin. Ja nyt on mun vuoro, eikö? Joo. No, nyt sinä jäät väliin. Ja nyt on sun vuoro. Yksi. Ei mulla ole tommosta. Sun vuoro. Ei oo. Eikö sullakaan? Tuliko? Ei. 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 No, missä ne punaiset on? Ei. Ei. Ihan tosi. Ei. Joo. No hyvä. Onko sulla muita kolmosia? Minä etsin vähän. 3. ja... Ei joo. No, mullapa on. Mulla on +2. Yhy. Taas. Ja toinen +2. Yhy. Nyt mulla on 100 korttia. Sun vuoro. Joo. 5. Jaha. No, se jäät väliin ja 5. Tämä. Jaha. No, vielä sinistä. Sinistä. Sitten keltaista. Kertaista. Keltaista. Ei oo. Eikö? Ei oo. Punaista. Oo. Ja mä jään väliin. Ei oo. Jaha. Ei mullakaan. Ei mulla oo. Ei mulla ole vieläkään. Onko sulla 6? Ehkä oo. Ei se on 9. Ah. Ei se mitään. Se näyttää vähän samalta. No, sun vuoro. Ei oo. Oo.
Ei, se on 9. Mutta mullapa tuli. Nyt sä voit panna 9 sen. 9 vielä. 2 1. Mä jäin väliin. Ei jaa. Ei jaa. Voi ei. Ei jaa. Ei oo. Ei jaa. A. Mun vuoro. Apua. Uuna. Ei jaa. Ei oo. Ei jaa. Uuna. Ei oo. Ei jaa. Vihreätä. Jaa. Uno. Uuna. Ei oo. Ei jaa. Vihreätä. Viitonen uuna. Ei jaa. Sininen. Mikä? Sininen. Sininen. No ei mulla oo sinistä. Voitti. Mä voitin. Hyvä. Hyvä.